Se on Officer Huuvi täällä taas tänään. Taas yhdellä episodella Fall Shelteria. Minä äsken yritin lisätä tuonne Fall Shelterien osa 2, mutta ei halunnut ladata sitä ja minä vahingossa deletoin demon. Niin, en tarkoita demo meni Team Fortressissa, mutta joudun taas. Kai miten. Alkaa taas tämän paskantamisen uudestaan. Mä luulen, että tänään ei oo varmaan mitään uutta täällä Valtin maailmassa. Ja perkelee, että mä näytän väsyneeltä. Life sucks me balls when it does. I will fuck you. I'm a demo man. I'm a demo man. I'm a demo man. Mitä helvettiä mä teen? Mä oon yksin kotona, niin sen takia minä haluan vähän paskantaa videota vähän enemmän kerralla. Siis perheväki on muualla. Pari henkilöä, minun vanhempani ovat reissussa ja meikä on kotona, sisko on lähtenyt lenkille. Vesi on matalana. Varastokin näyttää olevan täynnä. Paska. Mitäs olikaan seuraavan episodin ideana? Ai niin jo, Games of Countless. Siitä tulee sitten ihan mukavasti mässeen. Minä en usko. Päivitetään vähän. Seisko tämän nyt valmiit? Perkele. Perkeleen Red Roadsit. Saatana. Mä? Not. Bye. Red Roadsit. Älkää nyt kattoko mun väkeä. Puolkaa. Oliko vielä yksi? Äitis lapsi mä uun. Perkele. Sitä saa kun pärisee. Se on sun äitys. Tulisiko käpi? Ainakin tekis jotain erikoisempaa tähän videoon, kun että mä perkele pärise. And stay low. Stay low and stay frosty. Tätä saa kun ADHD on energinen ja kun yrittää tehdä videota kunnollisesti, niin ei onnistu. Mitäs mun pitäis vielä tehdä? Täällä ei ketään. Penis! Niin se penis karkaa. Penis karkoo yläkertaan. No mäepä sinne penis. That is a pingas. No. Huomenna eikä paskana yhden video. Ja se on tästä samasta pelistä.
koska kun katsoo tuota noin, niin huomenna tuo pitäisi olla valmis. Kiss my meatballs, jos ei ole. Missäs tää on nyt? Vettä. Niin helvetisti sitä vettä. Päätä kalvi. Tuo pitäis tappaa ne. Meidän petun kalvi. No niin, saatana. Takas töihin sieltä saatanan laski. Guardit takas yläkertaa. Level uppi. Se on niin hyvä poron. Money. Yeah boy. No kyllä. Perkele, pitäisikö mun tähän jossakin vaiheessa perkele... Pitäisikö mun jossakin vaiheessa tähän perkele pingu-videoita? Koska minä olen... Pitäiskö? Joo varmaan. Miip! No saatana. Olenko vähän outo? Ihan kysyy vaan. Tykkään tehdä eri ääniä ja... Ei helvetti. Se on kyllä se tunne on niin mukava kun se onnistuu. Tak no. Ja painan väärää nappia. Nope. No, yritetään saada se 10 minuuttia, mutta en mä nyt luota itteni niin paljon. Rauni. Tässä teille yksi juttu, mitä ei kannata ikinä tehdä, jos sä aiotte tehdä facecamia. Se on se. Äkkää kuvakoilulla ja katoa perkele käpi ja botle tuli taas. Tehän pitäis tulla vaan yhdesti päivässä. No. Ne tulee juuri silloin, kun mulla on kohta videon lopettamisen aika.
Viskataistelu. Mentiin. Se tykkää jo se uudella autolla. Se uudella autolla. Perkele mä. Se perkele ja molla perseen. Penis. Sippa siellä, minä otan sulta kolikot. Ei kolikot kun perkele. Käpsit. Voisiko tanssia, niin minäkin pösyn sulta rahas. Ebola ritu. Ebola ritu. Ebola ritu. Ebola ritu. Botla ei oo tanssinut vieläkään. Botlalla on tosiaan aika low chance panssi. Jotain plussaa. Yksi tommonen nuka-kola on aika tärkeä. Raha? Ei rahaa. Kuinhan vaan speedata. En oo koskaan tiennyt, että nuo muutas puhuu. Puhuuks sä yhtä? Et näe. I'm Cappy. No shit, Sherlock. Shit, lock. Onko niitä aika väärin? Juuri kun Red Roads Infestation tuli. Mumma, missä sun asees? Meillä pitäis olla aseita. Ota omaatkin. Missä sä hypit? Missasin. Se on restin pepperoni. Kaikki menee paskaksi, kun mä ajattelin kohta lopettaa video. Mene tuonne auttamaan. Bottessa taidot olla lähes. Ja tämä juttu näyttää olevan Cappy. Vähän sitä vettä lisää. Sois Officer Huvi tässä. Ja nyt vois varmaan sanoa. Se on Moiro! Ei vielä. Yksi juttu on siellä. Se on se vanha kuuluu.